Moikka moi, se on Randomkana täällä taas. Nyt aloitetaan tästä uusi sarja kuin Minecraft Let's Play, joka mä ajattelin just aloittaa vähän aika sitten, kun en ole aikaisemmin ehtinyt tehdä. Ja mitä helvettiä. En ole ikinä nähnyt ennen tässä Minecraftissa, että onks noi jäätorneja. On, en ole ikinä ennen nähnyt. Niin, että mä aloitan tässä uusi sarja, kun tää Minecraft Let's Play, kun tosimiehen Let's Play. Niin, ajattelin tästä aloittaa, että tää saattaa pätkästä vähän aikaisin, koska mun puhelimessa on aika vähän akkua tai tilaa tää mun kuvauslaitteessa. Nyt tää pätkii sitten välillä. Niin. Eli tästä tulee joku 5 minuutin pätkä. Eli nyt mä vähän aikaa sitten aloitin vastaan kuvaamiset on mun toinen video. Mä aikaisemmin tein sellaisen musiikkivideon. Että tää on mun toinen video ja sit mä ajattelin, että mä oon tästä tämän jälkeen sitten mä jatkan näitä videoita. Että on nyt tää ensimmäinen jakso ja sitten tästä tulee ehkä tämän päivän aikaan vielä toinenkin jakso. Voi kuvata 2 jaksoa putkeen. Että ainakin 2 jaksoa putkeen. Tässä saattaa tulla myös Team Fortress 2 ehkä pari jaksoa. Ja ehkä Minecraft Multiplayer. Tää on hyvä, että mä olin just tässä näitä lampaita. Nääkin vois tappaa tässä, että saadaan sitten se sänky. Niin. Näin. Ja siis nyt on tullut tää Minecraft 1.8, mutta mä en viitti pelata siinä, kun se alkaa lagiimaan niin paljon. Nyt mä pelaan 1.7.10. Se ei lagii niin paljon. Näin. Ja sitten vois vielä hakea vähän enemmän tätä kivet, saadaan toi kirves. Ja sitten mä aloitan ehkä sen Minecraft Multiplayerin, että mä pelaan sellaisessa servussa kuin Juicecraft. Niin sitten jos te haluatte nähdä, mutta mä pelaan siellä tai sellaisessa servussa kuin Mineplex. Ja mulla se näkee niissä servuissa ja sitten Wildcraftissa. Näin, otetaan pari sientäkin mukaan. Niin sitten voidaan tehdä sienifarmi tai sitten voidaan tehdä sienisuppia. Ja tästä tulee vähän nällekä, siis tässä minessä. Ja lag. Ja tästä oli jo aika nopeasti ruokaa. Yeah. Ärsyttävää, ei voi splintata ja me kuollaan kohta.
ärsyttävää keksiä edes mitään puhumista. Ihan nais luola, mutta ensimmäkin käyn hankkimassa jostain sitä ruokaa. Ja sitten voisi alkaa rakentaa sitä taloa. Sekin olisi ihan nais. Mulla on enää 2 ruokapalkkia jäljellä. Olisi pitänyt sittenkin palata siinä 1.8, siinä olisi saanut lampaista lihaa. Niin. Tää on tää lumimappi vielä. Se on aika hieno se toinen lumimappi, missä oli niitä jääpyräväitä. Se oli kyllä hieno. Uima. Enää 1 ruokapalkki jäljellä. No. Noin. Miksi ei täällä ole missään ruokaa? Kiva, vaan. Ja nyt tuli taas tää ärsyttävä blokkilaki.